Tässä voisi olla, kun tää on saaria merellä, tässä voisi olla. En mä tiedä myöskään levätilanne. Niin, se on... No nyt teille. Jonnekin telttaa kerran seuraavana aamuna ihan sinne tälleen. Lähti vaan menee sitten. Kosmosten jälkeen, me just juteltiin siitä, niin Mika sanoi, että kosmosten jälkeen on aina silleen, kun on vetänyt vähän päivää eessä. Ei, mutta ei, siis oli joitain viikkoja sen jälkeen. No sitten. Se tarkoitti vaan sitä, että näkyy. Voihan se olla, että se aattelee jotain, mutta sit se aattelee. Siinä se pääsee. Jos se on niinku hyvää takaa, jos Mihailankaan, niin totta kai se ehkä silleen on silleen. Se ihan yhtä hyvin tuntuu kuulee, niin silloin on joku omettu. Hyvää takaa. En mä tiedä. Tavallaan ei kyllä tiedä tuulen tarkkaan. Eiks tuule oo pehmeä? On kyllä aika paljon.